koivuja tuosta ajan parinkymmenen kilometrin matkalle siirretty. Rannikan koivuun tuossa on vänkkinä, että ei todellakaan päällepäin, että minä näytän hirveän pahalta. Sillä yleensä on ollut tällä alueella aika hyviä ja suuria koivuja. Komia ilma on tulee taas. Oli 8 pakkasta ja tuossa kävi jo välillä, kun aurinko alkoi nousemaan, niin se kävi 6-17 näyttää. Että sinne joku karkasi väärälle puolelle. Varjon puolelle lasta. Lämpimästi se alkaa, kun laitan mustan takin vielä päälle, niin nyt jo alkaa kuumottavaa rintakehää. Tosi läpi paistaa musta tuo. Ottaa tuota lämpöä vastaan. Thank you.
vaan tuota takatyviin, että tuu laita. Teki tota semmosen klassikon tuon takaannuttu kun mehtään meni, niin tuli tuo kettinkin hypännyt pankon päälle, eikä hoksunut kuin kuormaa tein. Onneksi oli kulumapuu sille sen verran irti tuota tolopasta, niin vähän kuin tuota rautakangilla siitä
rautakangella vähän väänsin, niin saa sen kettingin tavallaan sitä puolta. Se on niin, niin harvinainen tapahtuma, että siitä ei tuota... Ei voinut oikeastaan kuin auraa.
pyörimättä pinoa, aika ilmavaattu pinoa. Ruukaa lähtee paluumaan tuossa. Kovin pystyksi jääpi tuon pinon nokkatusti. Vielä on kovin pystytty tuosta alempaa ottaa. No ne pystyy reunasi. Tällä alalla
tasolla kuin se on ollut viimeisen. Ainakin sen 10 vuotta, niin se on ollut niin laskusuhtanteissa tämä kuskien saatavuus. Ei tää ole enää lähtenyt porukka ajamaan puuta ja yleensäkään raskaalle puuta. Laatu tuo olevan jo Suomessa on sama ongelma. Täällä on täällä Ruotsissa kanssa. Voi sanoa, että huutavaa pulaa on tuota osaavista kuskista. No. Joo, siellä on tietenkin joku oksa tynkimässä. Eikä, vaa mutkalla tuo kärry, niin se ei nyt saa. Löysin tietenkin kouralla irti tuota telikkoa. No, en ole painanut mitään nakkaan. Nykyajan vehkeet alkaa semmosia olla, että mielellään tekee taita, että ei se enää oo sitä. Käyt öljyssä ja paskassa touhuamista. Melko siistejä vehkeitä nämä on nykyään. Ja pyssyjä ne siistissä kunnossa ja torvina löytyy vain niitä päteviä kuskeita. Päteviä kuskeja. Lähtee ainakin kokeilemaan, jos tuota vähäkäs tuntuu siltä. Mutta kun rohkeasti vaan kyselemään tuota, jos alanvaihto kiinnostaa tai jos vaikka tuon alallakaan, niin tuota lähtee matkaan istumaan ja kahtamaan vähän niin kuin sivuista. No, meni pitkälle tuohon. Kyytti, niin sattu ookkaamaan niin ennen aikaa. Se on tänä päivänä tahtoo olla, kun sitä ei pääse enää ookkaamaankaan minnekään tehtaan, kun niitä tuli. No, nämä turvallisuushommat ja muut, kun ne pitää kulutuluvat olla viikkokausia ennen kuin tehtaan. Sehän se on verottanut aika paljon sitä. Ei ole penskana ollut 80-luvun lopussa, niin ensimmäinen kerran. Sitä sai tuota, sai tehtäällä käyviin ja isoja vehkeitä. Isoja vehkeitä siellä. Ja ne jää vojankossa sitten mieleen semmoista. Koska se mukava tuota. Itekin joskus touhuna näiden parissa. Koulutusta löytyy tänä päivänä. Millä nimellä ne nykyään onkaan ne koulut, on ne ammattikouluja, ei vaan ammattikouluja olla. Kun
kuitenkin toisen asteen koulutuksen. Tähän on paikka, jotta vastaa kekään mappia kaikki kouluttaa. Kouluttaa tuota puutavaraa alkaa vielä. Mä ite käynyt koulutus. Taavalkosken metsäoppilaitoksella metsäkoneenkuljettaja oli niin 3 vuotta sen kävi. Toiselta vuodelta, koulun vuodelta, jonne työelämässä sitten on työharjoittelun lähimmäisiltä hommiin. Niitä teistä armeijan jälkeen vielä tein kesän syksyn, ja sitten sen seuraavan vuoden vaihtoehto tuli 2001. Kysyttiin, että tuu ajamaan. Tai kokeilemaan, kun ei saaneet kuskia mistään. Se oli vähän niin kuin tuurausluuteinen homma osa. Pari kolmetta mukaan. Niin. 22 vuotta on ollut tässä tuuraamassa. Olen kyllä tykännyt. Näin varmaan olisi, jos ennusti käynyt. Tämä oma vappas tarvitaan omassa rauhassa. Sitä en voi muuta kyllä kuin suositella. Suositella kyllä alaa. Se joka päivä ruusulla tanssimista on, mutta niitäkin päiviä tulee joskus vastustaa yleistää on. Alakku on hyvin. Nytkin ne jo tulee ne vastukset vähän niin kuin tai ottaa sen vastuksen itse vastaan sillä rutiinilla. Ei niitä sillä isommin ressaa, että kyllä niitä tärräpäitä tulee tuolla kyllä tässä. Istuu mäkkeen kiinni kettinkin ja joutuu laittamaan ennen muuta semmoista. Kottiin kun menee eväskassin jövinurkkaan, että se oli viimeinen reissu meikäläisellä. Nyt kun ilta uutisiin asti on rauhoittunut siinä. Alkaa herätystä seuraavaksi aamuksi laittamaan ja aamulla herää. Hetkellinen ketuutus. No, meidän vetipuja ei sitten kaatunut kärryä vastaan. Voisiko se näkyä sillä täällä pinnalla? Nokkalet, kun tuota puomin päästä.
syö vaan tulemaan. Ja ne mittaa sitten tuolla koenippukentällä tuota ihan noilla perinteisillä saksilla tuota puukerrallaan koenipun läpi ja vertaa sitten niin kameramittauksen tuloksiin kuin ne täsmä. Toivoa on varmasti semmoinen.
oikein isoja heittoja. Vähänkään huonompaa koivua, jos on niin. Saattaa näyttää hyvältä kuutiokuormatolla. Että kun aletaan tuolla käsipelissä mittaamaan tuolta yksitellen puut läpi, niin se saattaa olla äkkiä nimessä. No hei. Ainahan se parempi on vetää omistajan kannalta, että niitä otetaan sieltä kokkeita. Pysyy tuota jiirissä. Joku ilmalle, kun sähkö johtuu, että on tullut kiinni.
laita pystyyn jyrkkiä seinää alkaa rakentaa. Hyvä tuomi on yhden nipun, niin tänne luville hyvä tulla tänne perälle. Täältellä on näitä tyhjiä poloja täällä. Yhden nipun on laittaa vaikka mihin päin. Ei tarvitse puoleen reikää. Oh, see.